Moikka! Mä ajattelin nyt postata sellaista asiasta kuin kiusaaminen. Mä oon postannut tästä asiasta joskus ennenkin, joskus silloin kun mä olin just aloittanut tämän blogin, mutta mä ajattelin nyt tehdä uudestaan tällä kertaa videolla tällaisen mielipidepostauksen. Mä en ymmärrä, minkä takia ihmiset kiusaa toisiaan, niin kuin siis, että mitä sä olisit jotain sairasta mielihyvää vai minkä takia, koska se ei vaan mene mun päähän, että niin kuin, miksi pitää kiusata? Koska yleensä sitä kiusattua vaan sattuu ja niin kuin, en mä ymmärrä, että mitä ne kiusaat sitä hyötyy, että ne kiusaa jotakin. Ja mä oon itseä kiusattu joskus 7-luokalla ja se oli semmoista ulkopuolelle jättämistä ja semmoista suoranaista vittuilua. Ja se ei kyllä tuntunut kovin kivalta, mutta mä sitten kuitenkin kerroin vanhemmille ja se saatiin loppumaan. Mutta mä haluan sanoa kaikille kiusatuille, että oikeasti puhukaa jollekin, koska silloin siitä on paljon helpompi saada se loppumaan ja siitä on mahdollista selvitä, että ei ole kokemaan sitä niin kuin loputtomiin. Ja niin kuin te, jotka kiusaatte toisiaan, kannattaisi miettiä oikeasti, että, niin kuin, että minkä takia te teette sitä. Saatteko te siitä oikeasti jotain mielihyvää? Onko teillä itsellä paha olla vai minkä vitun takia te kiusaatte toisiaan, koska se ei, ole, niin kuin, se ei vaan mene mun päähän. Että niin kuin, miksi pitää tahallaan aiheuttaa toiselle pahaa mieltä ja niin kuin kaikkea silleen. Mä muistan, mä itsekin niin kuin itkin monesti itteni uneen silloin 7-luokalla, kun mua kiusattiin, joten niin kuin, mä en vaan sitä sisäistä, että niin kuin, mitä järkeä siinä on. Ja tätä. Mä vaan toivon, että tää video herättää teissä ajatuksia. Laittakaa mielipiteenne tuohon kommenttikenttään ja, tai blogiin suoraan ja olisi tosi kiva kuulla teidänkin mielipiteitä tästä asiasta. Moikka!